Eli kotimaisesta taimituotannosta prosessi lähtee tästä liikkeelle. Jos mietitään kotimaista taimea kokonaisuudessaan verrattuna tuontitaimeen, niin hinnaero taitaa olla muutamia senttejä, mutta viljelijäpalautteesta päätellen, niin satokausi on usein vähintään vuoden pidempi ja hävikki istutusvaiheessa on vain muutamia prosentteja, kun se pahimmillaan tuontitaimien kanssa on jopa 30%. Eli jos miettii kokonaiskustannusta taimihankinnassa, niin kotimainen taimi varmaan on pitkässä juoksussa edullisempi vaihtoehto. Taimien alkuperän osalta tulee siis laboratoriosta meille emotaimet ja lajikkeen lisäksi seurataan myös eri lajikkeiden kluoneja, mistä ne lisäykset on tehty siellä. Jos niiden välillä on jotain eroja, niin viljelijä pystyy sitten jälkikäteen toteamaan sitten kluoninumeron perusteella niin, että mistä on kyse ja jäljitettävyys on olemassa sitten sinne laboratorion pöydälle asti.